Meiltä usein kysytään, että tuutteko sitä opettaa tätä mun työtä mulle. Ja me ei todellakaan tulla opettamaan sitä työtä. Jokainen on oman työnsä asiantuntija. Mutta se, miten sä lähdet sitä omaa työtäsi kehittämään, siihen voi olla, että tarvitsee apua. Ja siihen työnohjaus on todella oivallinen työväline. Avenin vahvuus on se, että meillä on rohkeus kertoa asiakkaalle totuus. Ja toisinaan se tarkoittaa sitä, että me otetaan esille sellaisia asioita, jotka ei ole miellyttäviä. Mutta ilman sitä niin me ei voida saavuttaa sellaista lopputulosta, johon asiakas on tyytyväinen. Meillä on se toimintaperiaate, että me halutaan korjata sitä syytä eikä laittaa avohaavan päälle laastaria. Työhyvinvointi sinänsä ei ole oma asia, vaan se on summa jostakin. Ja se on usein semmoista vähän näkymätöntä, vähän niin kuin siivoaminen. Et niin kauan kun se tapahtuu hyvin, niin sitä ei ikään kuin huomata. Mutta sitten kun se jää tekemättä ja pölypallot pyörii pitkin nurkia, niin sitten ihmetellään, että kuinka tämä näin on. Pahoinvoiva työyhteisö ei voi koskaan olla tuottava.